Eilen oli yhdet kekkerit, jossa oli kakkua ja pullaa ja makeisia ja kaikenmoista tarjolla. Ja oli siis selvä repsahduspäivä ja mä ajattelin, että mä nyt tässä ostan ensimmäistä kertaa herkkupäiviä. On tuossa vastapaino.com-sivusto auki ja pankkitunnukset tuossa ja katsotaan kuinka nopeasti tämä käy. Ensiksi tietysti tuolta osta herkkupäiviä. Siirry ostamaan. Kirkon ulkomaanavun sivuille näköjään siitä ja lahjoita. Jahas. 10. Mä pistän vaan 10. Tuossa näköjään valita minkä summan vaan, mutta laitetaan 10. Nimi. Sähköposti. Muuten yhdellä kädellä vähän vaikeampi kirjoittaa. Katsotaanpas. Eli yksityishenkilönä 10 €. Nimi, sähköposti, puhelinnumero. Nimeäni ei saa julkaista keräyssivulla. Minä nyt en laita siihen rastia, se saa näkyä siellä. Siirry maksamaan. Tuosta pankki valitaan ja sitten tuolta nuo vaan tuosta tunnukset. Ja vielä tuolta. Tuollainen nuo. Kiitos lahjoituksestasi. Noin helposti kävi.